peto on irti. Laaja pöydän täyteen. NYT nyt. Me ollaan nopeampaa perillä laukkaamalla. Niin ollaan ja niin. Mä olen... Mä oon ite Stevellä. Joo, tai siis Silvussa. Ihan justiin Steveen. Mä käyn lukea ton postin, koska muuten se häiritsee mua koko videon ajan. Ja sit mulla menee hermo kaikkeen taas ja sit se on kivaa. Joo. Anteeksi Helen herra Derek, saanko lainata postilaatikkoasi? Näin siinä käy. Mitä vittuu? Mm? Siis mä olin lukemassa postia ja nyt se... Tässä lukee, että a horse trailer is taking you and your horse to Firgrove Village. The fuck? Joo, nyt mä oon figissä. Mitä ne? Ja... Niin. Joo, horse trailer is taking you and your horse to Firgrove Village. What the hell is happening here? Siis oot se niinku täällä takapuolella vai etupuolella? Tässä, mistä pääsee vinkkaan sisälle. Mä en näe sua, koska mäkin on tässä. No mitä helvettiä? Mä tarkistin jo inkkalistankin. Hei, nyt mä näen! No, nytten! Mitä helee? En mä tiedä. Mä haluaisin nyt tietää, mitä tuo postissa sanotaan. Mä en oo saanut gruppipyyntöä vieläkään. Etkö? Eh. Mitä vittua? Mä laitoin se sulle äsken. Laitan sulle nyt. Joo, tääkin puki, tää koko peli on ihan laginen, niin no use. Niin no. No, kokeillaan nyt mitä tästä tulee. Katsotaan mitä kyllä käy. Sä mun siren perässä pysyt, ei tää nyt niin tota... No joo, jos et sä maastoudu sen kanssa, niin kaikki on hyvin. Ei, siis tällä isolla hevosella. Se on ruskee, hei. Ei, tällä ei maastouduta yhtään mihinkään. Ja mun näöllä se on hyvin paljon mahdollista. Mä missään, hei, siis niinku isompiakin asioita. Silloin kun se tuli se, ne uudet tehtävät Aidens Plazalle. Niin. Tai mihin ne nyt tulikaan. Niin mä en nähnyt sitä, jonka kanssa rasetettiin, vaikka se juoksi mun vierestä. Nyt se gruppipyyntö tuli. Paitsi, että ollaanko me nyt ihan molemmat omassa gruupissa. Siis ei, siis se varmaan taas lakaa. Ai jaa, no. Mä en, niin no joo, mä en ollut. Siellä näkyy no, mitä vittua nyt? Täällä on nämä. Jee, ai se on tässä. Okei. Okay. Toi pinkki on aika horror. Oh. Vittu, se on iso. Onko se isompi? On se... Merri, kato, merri seisoo tässä vieressä. Niin sillä, no niin, nyt on kerrankin oman kokoinen hevonen. Tää vihreäkin olisi ihan kiva. Mun pitää vähän laskeskella. Tää on itse asiassa... Tää on täällä paljon paremman näköinen kuin siinä kuvassa. Niin on. Mut. I want sexual healing. Oi, kun sinä olet kaunis, sinulla on siihen ihanaa. Hei, me ollaan groupissa, by the way. Jee! Tavoite saavutettu. On kyllä. Tää musta tulee nyt ensimmäisenä. Vai horse. Tälle pitäisi keksiä joku oikein hämärä nimi. Eiks Obsidian on joku sininen? Obsidian. Mun mielestä se on joku sininen. On se vissi. Ai, Snädi on tos. Onks täällä... Niinkin kliseistä kuin Blue? Blue vai ei? Tää nyt lagaa ihan saatanasti, koska mä painoin nimittäin jo, että bye. Mä nyt ootan niin kauan, että se tulee tohon, että on niinku unostanut hevosen. Mulla soi kalastusmusiikki. Tää peli kriippaa ihan vitusti. Mitä heille? Kriipy. Tää on ihan tukoosa tää peli. Niin on. Noni, nyt tuli congratulations on your new horse. Eli mulla ei enää mene kauan. Ainakaan pitäis mennä! Pitäis mennä, huom. Mä niin mun piti selvittää se Obsidian juttu, koska...
Sitten jos mä annan tuolle hevoselle väärän nimen, niin sillä Googlesta kun laittaa obsidian, niin tulee sellainen niin kuin musta asia, mutta tota, kyllä toi sopii sille silti. Niin, se on tuommoista jännää. Nice. No niin, otit sä jo koot? En ottanut. Ai joo. Mihin vittuun sä hävisit? No mä oon edelleen täällä. Ai sä vajut paikka, mä en oo ajatellut. Mitä vittua? Ei. Meinaatko oikeasti tämän? Ai täällä on tämmönen kuvio selässä. Niin on. It's so fluffy! Miksi tän pitää olla näin horror? En mä tiiä, se on vähän tommonen. Katotaanpa vasitella, onks täällä pinkki? Ei ametistiä, vaikka se sama värinen onkin. Sama värinen. Tää nyt alako laki ihan vitusti. Kelaa nyt sitä. Anssi kelaa. P on hyvin kaukana täällä. E-streamer, en mä tiedä vittu. Koska tää vihreästä tulee niin mieleen niin kuin rauha tai sellainen rentous, niin mä haluan silloin kun semmosen nimen. Peace soul. Peace cake. Peace of cake. Siis tuolla Mairella on peace soul, niin en mä halua sitä. Peace river. Peace place, no ei vitussa. Ei place sovi. Peace. Mä laitan peace dreamer. Ei vittu. Ja sit taas ootellaan, että se tulee se. No mulla ei oo tullut sitä toista. Mä menen niin tällä piiloon ottamaan, koska mä haluan nähdä noita hevosia. Tai ilmeisesti niin, joku nyt sitten tuli mun viereen sillä. Onko mä mietin, että... Niin. Peace effect. Peace faith. Good luck with your new horse. Mulla jäi ton verran. Pitäisikö mun ostaa tää nyt sit kans vielä? Osta sääkin se! Mäkin ostin! Okei! Peace Guardian! Se olisi epin. Mä mietin sitä kans, mut sit mä en jostain syystä tehnyt sitä. Joo. Peace Guardian. Mulla tulee se. Juhä, kuka tää on? En tiiä. Missä täällä on Space? Siellä, se on jossakin piilossa. Se on tuo ylemmissä. Space. Mä unohdin sen mun sinisen nimen. Vittu. Mulla se oli Obsidian Prince. Mulla oli joku blue jotain, mutta en mä enää muista mikä se oli. Space joku. Vittu kai ei muista niitä nimiä mitä siellä on. Spaceen sopii joku... Saako geyseriä? Space geyser. Geyser, mut mulla on toi Stargazer. Ah joo. Mä yritän välttää niinku nimeämästä samoja. Space. Niin, Space. No tää nyt on Tammanin sen nimeksi, he varmaan voi antaa brother. Space. Hei vittu, nyt mä keksin hieno. Joo. Mikä? Space Dale. Mene pois sen sinisen kans. Katsotaanpa kauan, me joudutaan ottaan kooteeseen meno. Sekin oli kuulemma lakinu. We are coming to pick you up. Puskadara, minä pani saaraa kolmella ruplalalala. Rapsutin. Miten mä pääsin jo? Kooteen vai? Juu. Mulla on vieläkin juu enteri or staple. Mä just painoin kanssa. Mä oon tässä vieläkin tässä. Noni. No vittu heti kun menin sen. Oh my fucking god! Mikä olet? Mikä se oli se nimi? Mikä? Blue Flame. On se mun sininen. Vittu mä koskin satulaan. Ei ois pitänyt. Sä oot niin ihana. Minkä sä otat? En mä tiiä. Onko ne loput sit laitumella kenties, koska toi on tossa? On.
Mulla ainakin. En mä nyt tätä peliä Herra Jumala liveä, ainakaan vielä. Oi Siirtolivi työpöydällä. Niin, minkä sä niissä otit? En vie, siis mä jättäin näitä vasta. Ai sä ihailet niitä siellä. Missä se viimeinen on? Jii, toi on niin ihana! Sosseli! Herra Jumala, kun se on iso! Okei, Skylord, sä lähet nytten pois. Ei vittu. Arva, kuka ei pääse karsinasta taaskaan ulos. No, et ainakaan sinä. Ihan vitun horror! Meitä ei saisi päästä keskenään, kun niin heppakaupoille kyllä. No ei kyllä. Oh my fucking god. Mä oon kyllä vähän disappointed, koska mä oisin halunnut sen Thompsonin hevosen. Thompsonin. Mä sitä vähän niinku odotin, mutta ei. Tää musta on kyllä close enough. Joo, niin se menee nyt vähemmän puutteessa. Niin menee! Epipsi! Oikeesti! Tää karsinasta ulos tuleminen ei nyt ole niin kuin mun lempiharrastuksiani. Karsinasta ulos tulo. Kaapista ulos tulo. Mä otan, minkä sä otit? Mä meinasin, että mä voisin tulla party time! Mä otan sitkään Space Daily! Sos. Tsekkaamaan, että miltä tää näyttää. Tää ulostulo on varmaan aika mielenkiintoinen. Ulostaudu. Jessus, tää on söpö. Niin on. Juti. Hei, missä huuetaan, että party time? Kuka sen huutaa? Party time! En mä tiedä. Puhutaan silleen party time! Silleen party time! Missä vitussa? Tulen juuri ulos. Miksi sulla on Mustangi? Täh! Mulla on kyllä tää vitu villihevo. Sulla on Mustangi. Mitä vittua? Mulla on tää! Kyllä itellä tää vitus. Eilen toi... Oliko se eilen vai toisessa päivänä? Kameli näki, että mä olisin ollut villinä jo tuolla pintassa. Joo, siis sä oot villinä Mustangilla. Mitä vittu? Joo. What the fuck? Oota, mä käyn uudestaan kooteen. Jos se auttaisi. Tää on kyllä niinku Herra Jumala. Miks tää on näin sulonen? Terveydeksi. No niin, uusi yritys. Tää kaapista ulostulo ei oo mun juttu. No niin, nyt se näkyy. Sä oot pinkki. Sun hevonen näkyy mulle pinkkinä. No mitä vittu, tää näkyy mulla normaalina. Voi vittu, en mene enää kolmatta kertaa talliin. Vittu. Mä en tiedä, näet sä mua niinku ollenkaan. Nään. Sulla on ihan samanlaina kuin mulla. Sä näet mulle pinkkinä. Jee. Eli tää pitää jossakin käydä nollaamassa. Forestissa. Mm. Mun pitäis päättää, onko tämä party time on ainakin ori? En mä tiedä. Orhi. Orhi. Mulla se on stereotypisesti tamma. Mulla ei. Mulla on sit tää... Herra Jumala! Oikeesti! Sä sait sen vihreän näemmä tallista pihalle. Tää Minä... on niin ihana! Mulla taitaa nää kaikki olla oreja. En mä tiedä tästä vihreästä. Mä pyörin tuolla kentällä sitten, että tule sinne. Okay.
Oi, vähän ihana! Ei, herra Jumala. Kaunis. That's what I said! Tää on niin ihana! Söpö. Tule niin suokkimainen tästä. Oikeesti tää on niinku... Tää on goals. Ja tää oli huonomman näköinen kans kuvassa. Niin täällä. Oli. Tää oli ihan hirveä siinä kuvassa. Mutta täällä tää on aivan ihana. The magical power is growing. Puff. Sä et muuttunut. Sä et nyt muuttunut myöskään mun näytöllä. No niin, nyt säkin muutuit. Vähän hiasta touhu. Oi vitsi. Sössä, teidän takia tähän pelliin uppoo aivan saatanasti rahaa, kun te tämmösiä ihania teette. Niin? Mut vielä se Thompsonin hevonen, niin kaikki olisi hyvin. Minä haluan sen. No samaa. Mä oikeesti ootin, että vittu Thompsonin hevonen tulee. Sama mäkin olin silleen, minä! Se tuli se uutinen, että ei saatana, nyt me saadaan Thompsoni. Saadaan leikki Thompsoni. Mä oisin halunnut se. Ei vittu. Pakitappa siihen, no niin. Eli tietää, millä menee sitten tuota Halloweenina. Kyllä. Juostaa sillä pinkillä se Thompsoni. Sillä eikö Halloweenin tarkoitus olla mahdollisimman pelottava? Niin. Metallit tulee sen pinkillä Jorvikin villihevosella silleen Let's break the stereotypics. Yes. Tästä tulee niin suokki mieleen. Niin tulee. Paitsi et hetkinen. En mitä me tehdään? En ota traikkoa! Ai niin, husp. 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 Oi voi. Rapsutin, persettäni rapsutin. Eiku rapsutan. Your turn obsidian prince. Ui, ihana nimi. Sitten pitää alkaa etsimään näille vanhempia ja jälkeläisiä. Oh my horror, mä en tiennyt, että on tän näkönen niinku... Mä luulen, että on ihan musta. Älä spoilaa, minä haluan nähdä ite. Ah! Juokse tallin ovesta ulos! Jyrää se ovi! Wow! Äläpä. Mä olen, se kuvan perusteella tää olisi ollut niinku musta. No niin. And wow. Tämäkin on hieno. No wonder. Hävisit. Hävisin. Hävisit. Hävisit. You fail. You failed. Wasted. Finish him. Vitu Mortal Kombat. No niin. Vitu GTA. GTA for life! Tuo se, hevo. Tuo se. Mulla menee nytten yli 120 päivää, että mä saan kaikki hevoset 15 levelin, mutta whatever. Se on niin kaunis. Siellä se juoksee. Se on oikeesti niin ihana. Aa, oi, tällä on sininen pylly. Niin on. Sinistä jauhetta pyllyn päällä. Kuva, et sä vissiin kuvaa nytte. Kuvaan. Aa. Niin sulla on kuvaus päällä vai? Joo, leikkaan kaikki paskajauhamiset pois. Ehkä tämä niin tota, lievittää sitä tuskaa, että ei tullut Thompsonin hevosta, koska tää sininen on ihana. Kyllä ainakin minulla lievittää. Mutta se oranssi on pakko saada. Niin on. Tai punainen. Kumpi tahansa. Kumpikin. Koira, kiitos. Oliko ihan pakko? Mitä se tekee? Pierasi.
Tota, mennäänkö me taas trailerilla koot? Ei. Perkele! Oh, aivot tärähti. Mä en tiedä, mun mielestä ei ole niin hidas, mitä mä olisin muistanut. Mm. Täällä on kampa. Kanpa. Kanpakauppa. Hui vittu! Ei saa! Kiva. Ei, tää on ihan tyhjä. Paitsi jos odottaa hetken aikaa. No. Vai saaks näille sit ollenkaan mitään? Nää ruudut kyllä niinku näyttää, että mä oon valinnut sen ruudun, mutta ei siihen tuu mitään. Fuck! Ota. Joo, ei saa mitään. Ei sitten vittu. Perkele. Ei sit hoo haittaa, koska en mä ois varmaan kyllä halunnut vaihtaakaan tätä. Kyllä tää on mun mielestä niinku yllättävänkin nopee. Oh. Ko tuntuu, että yleensä niinku nuo muut hevoset niinku kulkee lahnana yksilövellisenä. Sama homma se oli niitten Jorvikin toisten villihevosten kanssa. Mm-hmm. Mä ärsyttää, kun mä olisin halunnut ostaa sen mustaan, mutta se on nyt myöhäistä, koska niitä tuskin tulee enää. No mistä sitä tietää, jos ne tulee sitten myöhemmin tänä keväänä? Niin, no joo, se olisi kyllä ihan vitu jees. Koska eikö ne ole sanonut, että ne tulee takaisin? Kyllä kai. Ainakin tämmöisen käsityksen mä oon saanut. Hei, draamapylly. Ei saa draamailla sen pystyyn nousun kanssa.